Täällä on Äpsälahden Tupu, Hupu ja Lupu valmistautumassa Kups-peliin. Mikä sen Altin meininki? Reisesti tosi hyvä meininki, että tälleen valmistaudaan seuraava peli. Että ollaan valmiit siihen peliin. Lopettakaa. Että me yritetään saada 3 pistettä siitä, että tosi hyvä meininki. Mites parannetaan ekasta pelistä? No, ekasta pelistä parannetaan vielä aika paljon itse asiassa. Ei päästy ihan omalle tasolle se eka peli. Pidetään palloa tässä ensi pelissä paljon paremmin ja hyökätään vaarallisemmin. Ja no, kaikkea tehdään vähän, parannetaan kaikkea vähän sen. Just näin. No mites Arlin, mikä fiilis? Joo, on erittäin hyvä fiilis tässä treenissä. Hyvä fiilis. Onks teillä aina näin hauskaa? joo, totta noin joo. Meillä kyllä tässä hyvä porukka ja kyllä meidän vitsit kulkevat. Hehe. Jasin, 2 maalia viime pelissä, niin mikä se on semmoinen fiilis tuohon Kups-peliin? Ihan hyvä fiilis. Lähdetään parantaa koko joukkoa ja mennään ottaa 3 pistettä. Ja kotipeli taas tulossa, niin miten te olette valmistautuneet? Ihan hyvin. Ei ole faneja, niin ei tunnu niin kotipeliltä, mutta on se aina kiva pelaa kotona. Mutta olisi parempi, jos olisi fanit täällä vielä, niin olisi paljon parempi tunnelma. Miten sä sanot näistä 2 veljestä tästä, minkälaisia pelikavereita ne on? On tosi hyviä pelikavereita. Lupauksia molemmat, iso potentiaali ja iso nimi, niistä tulee. Muistakaa Altin Seceri ja Arlin Seisu. Just näin. Mites terveisiä lähtee tuonne kotikatsomoihin, jotka katsoo peli? Mitäs terveisiä jo sanotaan? Hyvä peli tulossa. 3 pistettä. 3 pistettä lossa. Ja Lahteen. Ja peli-ilmiö on täällä, niin kattokaa nyt, näillä on hauskaa tässä näin. Joo. Tämmöstä kentällä. Joo, kyllä, just näin. Positiivisia mieliä. Positive vibes. Yeah. Good vibes only. Good vibes only. No niin, eikä me mennä tällä.